Fuck you! Joo, varmaan löytyy tästä. Mä ostin tämän Ylivieskasta alle 30. Alle 28,90. Ei ole mitään 30, mutta lähes 29 €. Eikä tämä ole maailman parasta materiaalia, mutta kovahan se on silti, eikä ei jousta paljon. Mä ehkä käytän tätä vähemmän aikaa tätä ihmeen Diamond Pickaxe. Ja trollaan kaikkia, että ei Simira ole. Te heitte. Mutta joo, mä olen. Juu. Mitä mä näyttää tänään, että mulla tuli peili unboxata tämä. En tiedä, että tämä on tämmönen lunastettava koodiraha, jossa on tämmönen paskapaperin pala. Vahvia. Mulla on tuolla hyllyllä toinen. Se tuli varmaan joku 2 kuukautta sitten minulle. Mä en ole käyttänyt sen, se on tyhjä, mutta mä saastan sitä silti, koska mä tippusin kalpaan. Sitten mä tulen olemaan toinen. Nämä maksavat niin juuri mitä tässä lukee, 20 €. Niitä ei saa halvemmalla, ei saa alennusta, ei millään saa alennusta. Eikä me aiotaan käyttää tämän koodin nyt loppuun äkkiä. Mennään vaan PlayStation Storeen. Kuten näette, minä kirjoin. Niin joo. Tämä on minun käyttäjäni. Ja luetko viestiä, siinä ei mitään jännää. Ja mun pitää varmaan päivittää tämä. Luullakseni. Se otetaan hetkeksi ja sitten niin palataan siihen, kun me olemme PlayStation Storessa. No niin, me ollaan PlayStation Storessa. Kesti vähän aikaa valmis. Päivitys. Koska puhuin periskarvan näppiminen. Ketkä livukkaani tulee nyt? Turpa keinissä. Ei oo turpaa jäi talliin. Jumalasta. Milloin se jatkuu? Mä haluan käyttää tämän. No nyt vittu puu oikein. Tämä pitää avata. Ja siihen kiinni siihen. Koska tämä ei tule TV-streaminä, te ette saa tätä mitenkään. Mut pst, se näkyy kyllä. Pst, mut silti se näkyy tässä videolla, kun sä pistät sen. Sitä ei voi enää käyttää sitten, kun mä oon käyttänyt. Pst, ei niin. Vasta vittu. Pst, okei. Joo, 10. No mä ei me lopeta tätä videota, koska mä ei vaan nyt minä haluan näyttää mitä minä aion nostaa näin nuoraan. Jos haluan pelata minun kanssa, niin mulla yleensä pelaa Minecraft kautta PO kautta Ghost. Niin siinä on PO2. niin PO2 ja pelataan Eli ette katso, mikä tässä? Mitä hinta tässä on? Niin, kokonainen peli vieläkin maksaa todella paljon, jos et huomannut. Minä olen nostanut jonkin sen osan näistä tosi suosituista. Tämä minä ainakin aion nostaa. Ensimmäinen asia, mitä minä ostan, minun pitää ostaa backpack. Se on Uprising, ei Apocalypse.
Rising, tässä näin. Minä ostan ensimmäiseksi tämän ja sitten loput minä käytän niihin backpackiin. DSM. Kamoin. Juu. Tämän lataaminen saattaa kestää tovin. Mä en kyllä varmaan nostaa sitä jo. Mä tarkistan vaan, että mitä minulla on. Kuinka paljon minulla on vielä käytettävissä. Mulla jää 6,15. Se riittää ihan hyvin saamaan pari kamoa vielä lisäksi. Olen miettinyt, jos minä ostaisin tämän. Mulla jää sitten vielä 3 euroa. Ottaisin niinku 2 mappia, 2 zombimappia ja 4 multiplayer-mappia. Se ei olisi ihan paha, mutta jos vielä 3 euroa. Minä tarkistan asian sieltä sitten. Koska nämä DLC-kamot maksaa vähän. Ja se? Mulla jäisi vaan 2 euroa. Mä en muuta saisi kuin 1. En tiedä. Ehkä jää myöhemmäksi ostettavaksi tämä. En taida ostaa. Sori, zombie map. Eka kama, jonka minä ostan, on Weaponized 115. Sitten on Part to Rock ja sitten on Paladin. Juuri niin. Lisää ostoskoreita. Totta kai. Mikäs siinä? Tässä on Elea, minä voin tehdä videota. Montakohan minä vielä saan? Minä olen huono laskemaan, jos haluatte tietää. Todella paska laskemaan. 8. Mulla saa tahtoin olla 8. Tämä matikka. Jos tähän saakka teitä ei kiinnosta tätä videota katsoa, niin älkää vaan katsoko tätä, jos ei kiinnosta unboxaaminen tässä ja ostelu. Myöhemmin, en tiedä mitä teen myöhemmin. On ehkä vielä tämän vielä 3. mappin DLC:n ja sitten se on varmaan viimeinen, jos olen oikeassa. Ja mä olen oikeassa, minulla on vain 60 senttiä. Se on paskaa. Silloin ei maksa. Onko taas nämä paskat nyt eestä? Ja mulla taas jää 60 senttiä, joka tapahtui viime kerrallakin. Paska juttu. Italialainen. En ole Estevido Canto. En ole germanilainen. Russia. Perääkö se meno kiinnostaa vitsin niin venäläispaska? Kes tää? Onko tämä se englantilainen versio? No elikkä, no niin, ota toi Uprising vaan siitä, lataa se heti. Lataan vain yhden versio, jossa lukee englanti tai UK. Englanti meinaa englantia, it's obvious. No ei tässä mene kau. Mä surtan taustalla tämän. Mä haluan ladata nämä DLC-kamot ensimmäiseksi. Siinä kestää vähän aikaa ladata DLC-mappa. Ehkä en jaksa. Työnnäpä se kameraa tänne perin. Vielä näin, jos haluatte kommentoida, mistä näitä saa, niin mä sain tämän kärkkäiseltä leluosastolta. En ole lapsi enää. Enkä välttämättä. Siellä oli vain miekkoja ja näitä. Ei ollut muuta. Ja oli pehmoleluja ja niistä hirviötä.
Mäkin otin, kun mä latasin tuon Paladinin, niin tosta. Mä ei oo kestä kauan. Suoritettu Party Rock. Jos ette tykkää Party Rockista, eikä dissatko kommenteissa. Minä en tykkää siitä. Miksi sä sitten latasit sen? Ai niin, sä et tykkää siitä, että sun videoihin kommentoi, että sä et tykkää. Ei ihan muuten vaan lataa sitä. Minä muutenkin tykkään sen. Ja aion laittaa se dissu. On se viimeinen. Äläkkäs. Tähän se varmaan loppui se, niin, tähän loppui varmaan sitten tämä DAC kautta Camo back opening. Morjens.